Moro! Mun nimi on Tuukka Renkman, mä työskentelen Turun Powergripillä ja te tuutte nyt näkemään semmosen pikkasen erilaisen videon, mitä PG ei ole julkaissut koskaan. Mä oon siis aikaisemmin ollut suomalaiselle tunnetulle Väinö Mäkelälle kädinä, oon ollut Kuopion ProTourilla pari kertaa ja sitten viime vuoden SM-kisoissa olin myöskin, mistä sitten Väinö loppupelissä voitti kultaa. Ja toi kuva itse asiassa on voiton jälkeen. Nytten tulevana viikonloppuna 21.–24. heinäkuuta pelataan Nokialla legendaarisella biistiradalla vihdoinkin European Open. Viimeksi on pelattu 2019. Tässä on ollut niin sanottu pieni tauti välissä, niin se on estänyt sitä, että ei ole kisoja ollut. Niin nyt se pelataan taas pitkästä aikaa. Ja tännehän siis tulee niin kuin maailman huiput. Macbettiä, Jeremy Collingia, Ricky Wysocki ja Eagle McMahon, Simon Lisotte, sit Suomen huiput, et siellä on niinku ihan oikeesti kovat karkelot, et nää on varmaan niinku sellaiset odotetuimmat kisat, mitä niinku Suomessa pelataan, niin tää viikonloppu tulee olemaan sairas. Se mitä mä tuun tekemään nytten tän viikon aikana, nyt eletään siis maanantaita, maanantai-iltaa itse asiassa, mä oon tossa pikkuhiljaa pakkaillut kamoi, mä lähden huomenna töiden jälkeen bussille Tampereelle ja siellä sitten Mr. Väinö tulee hakemut asemalta ja meidän niin sanottu tää viikko starttaa sitten Tampereen Powergripillä Meet & Greetissä. Mä tuun kuvaamaan tän koko viikon meidän kisa-arkee. Se tulee sisältää siis se, sitä meidän kisaelämää, mitä se tulee olemaan se koko viikon aikana. Meillä on Airbnb-kämppä Tampereelta, missä on muun muassa mukana myös Erik Aalto, Joonas Aalto, minä, Väinö. Muistaakseni jossain välissä myös Väinön tyttöystävä tulee kanssa sinne. Mutta ei mitään, tervetuloa mukaan. Mä nappaan teidät rebbiin nyt. Siis jos yleensä mä lähden reissuun, niin mä oon vähän semmonen, että mulla riittää niinku siis yllättävän vähän tavaraa mukaan. Yleensä semmoinen niin kuin yksi olkalaukullinen tai muuta. Mut nyt on kyllä asiat ihan aivan niin kuin eri tavalla. Siis mulla on täällä tällä hetkellä siis niin kuin, tuossa kolme takit. Pete Vatasalo, jos on tapana se, että sillä on niin kuin hattuja, korjaa noita kenkiä ihan sikana, niin mulla taas on niin kuin näitä snappäkkejä, sit jonkun verran niitä messii. Parempia paitoja, farkkui, korui, lasei, kone, kaikki tämmöiset tavarat sun muuta. Sit mulla tulee vielä nämä kuvauskamat. On tota tavaraa niin kuin aivan liikaa. Toki asia on nyt ihan eri, kun lähdetään tuollaiselle niin kuin viikon reissulle, missä ihan oikeasti tarvitsee kamaa mukaan. Sitten pitää olla erilaisia vaatteita ja sitten mulla on aina perinteinen tämmönen. Moni on nauranut, mutta mulla on tommonen Seppo Taalasmaan huppari. Ja toi mulla oli itse asiassa päällä viime vuonna SM:ssä finaalikierroksella, kun Väinö voitti se SM-kullan. Joten jos Väinö on kärkikortissa finaalikiessillä ja pikkasenkaan viilempi keli, niin se muuten menee päälle. Ja se on ihan niinku aivan sata varma asia. Mut joo, ei mitään. Mä rupeen runttaan nyt noita kamoja tohon laukkuun ja katsotaan mitä tosta tulee. Mä toivon, että mä en tarvii yhtään enempää kuin tää yhden ison säkin ja se on siinä. Huomenta tiistai aamu. Vähän katkonainen yö takana, ei haittaa. Nyt on pikkuhiljaa kamat pakattu. Mä alan valmistelee itteni, että mä lähden vielä tekee yhden työpäivän, mikä nyt tulee olemaan vähän vajavainen, mutta mä jatkan sitä kuitenkin siellä Meet & Greetissä kuvaamalla. Ei siinä sen kummasempaa, mä nappaan nää kassit tosta messiin ja nappaan teidät mukaan vielä töihin. Ja sit myöhemmin tänään lähdetään kohti Tamperetta vihdoinkin. Ja niin, ja mainittakoon vielä, että äsken tuli juteltu Meresmaan Jussin kanssa puhelimessa. Ja koska mä tuun huomenna kuvaamaan President's Cupia, niin kysyin Jussilta luvan, että mä saan siellä kuvailla. Ja sain sitten itselleni mediapassin sieltä. Niin muistakaa tekin, jos olette lähdössä johonkin tällaisen tapahtumaan tai muuta, niin yleensä näistä pitää aina kysellä lupa, että jos kuvailee siellä tai käyttää videoissa muiden klippejä syömässä. Mut joo, ei mitään, nyt mä lähden töihin, moi. Maailman paras työpaikka. Ylivoimaisesti. Ei niinku kysymystäkään. Ei tarvi edes väitellä. Yleensä just tälleen aamuisin, kun tulee hommiin, niin ihan ensimmäisenä niin kun käytännössä, kun kone avaa, niin pitää katsoa, että onko tullut noita nouttilauksia. Jos on tullut, niin sit kerellä niitä tässä aamulla, mutta muuten sit laittaa myymälä kuntoon ennen kuin jengiä rupeaa tulee tänne. Mutta tää on kyllä siis meillä silleen perinteinen, että meillä on aika lailla iltavuorossa jengi, ketä sitten on, kiitos heille, niin on siivonut tämän paikan ennen kuin niin kun sit tullaan tänne töihin. Toki, jos täällä vaatii imurointia, niin sitten aamussa kanssa tehdään se sama homma, mutta nyt näyttää sen verran hyvältä, että ei niinku tarvitse. Katsotaan, onko tullut noita noutotilauksia. Katsotaan. Mä rupeen keräilemään nyt noita, sit mä rupeen pikkuhiljaa availemaan myymälää, niin seuraavan kerran kun me nähdään, niin todnäk on sitten, kun Mr. Väinö tulee hakemaan meikäläisen, joten nähdään sitten.
Mitäpä muutakin, että täällä olisi kuin läjä ossuita. Yksi tulee. Se on ihan varma juttu. No niin. Perhana. Terve! Eipä heidän heille tunte. Ai saakelu. Moi moi. Oi. Voi paska mikä reissu. Vihdoin. Tässä me ollaan. Tästä lähettää. Nyt, mihin me nyt mennään? Nyt mennään Peikelle. Mennäänkö me suoraan Peikelle? Joo, ei tässä oo kuin 40 minuuttia. Me lähdetään nyt suoraan sinne Tampereen Peikelle. Ja siellä on tunnin mittainen meet and greet. Leikkaahan paljon porukkaa, se on varmaan. Onko paljon? On! Jätskit! Mitä niitä välillä? Ei kun jätskiä tyhjiä eilen. Just joo. Ah. Ai ai. Se hyvä puoli tämän kaverin kyydissä kun on, niin hyvin usein löytyy esimerkiksi vaikka matkajuomista, jos ollaan tulossa jostain reissusta. Yksi kerta tuli Helsingistä, oli kavereitten kanssa siellä semmoset pienet juhlat, niin sit oli kiva saada pieni nesteytys siitä. Niin. On oshit ja puhdistamat ja on kaikki mahdolliset. Onko puhdistamat enää? On. Hei, miten meni treenikessi? Ihan ok. Pari väylää semmoista, mitä pitäis vähän niinku vielä löytää ne heitot siihen, mutta ihan ok. Mitkä? Ootas hetki. Mä yritän nyt figure out, että ensin minne mä ajan. Hetkonen, mitä sä heität siihen, kun se on se, on se 15, se nykyinen par 3. Joo. Mitä sä painat siihen? Mennä sinne D1 heittää sinne ja sitten jos pääsee putille, niin sitten vähän runailee, mutta kolmonen on huono ja sitten jos heittää huono sinne vasemmalla OB, niin sitten se on käytännön nosto 4 joka kerta, niin et sä voi bogi isompaa siihen periaatteessa ottaa. Ja safety on, safety on liian iso riski. On, kun siinä tavallaan sun pitää onnistua 2 heittoa. Niin. Niin mieluummin ottaisi minimoa se yhteen vaan. Muistakaa, älkää ikinä safetatko. Minimoakaan riskit. Kyllä, just näin. Pidäkö mulla aukista? Jos mä pystyn. Jos sä pystyt. Sisään vaan. Kato siellä, paljon niitä on niitä. Moi. Missä valtaa? Päinö, moro. Mitä mies? Ei tässä. Sakki on kun Saipan pelissä ja portsarit vähissä. Ui, kato. Mitä? Oulussa on laitettu iso hyvää tota noin, niin tehty lippalakkeen. Sinun kautta. Ei, mä katon se vielä. Mahto, ota vähän sitten ylemmän. No noin. Hyvä, kiitos. Joo, totta kai. Ollaan vaan siinä tossiin. Ja siinä vielä viimeinen onnikas saa. Robin. Eikö hyvät sinä katsoa? Noin. Moi. Noin. Noin, ole hyvä. Siitä vika. Moro. Joo. Noin, ole hyvä. Moro. En kyllä vaikuttu kummista, mutta... Mä oon teille oshittu. Ahaa, no niin, nyt. No, samoin kisoin mun kanssa, sit voidaan ottaa viimeisellä puttikisaa. Joo. Täällä porukka. On täällä muutama ihminen. Muutama ihminen sisällä. Ihminen sisällä. Hyvä, kiitos. Onnea kisoin. Kiitos paljon. Arvo. Nehän on one size fits all. Syvyys on sama niin sanotusti. Yes. Mitä sä tässä sanot? Korkeus, syvyys. Ei oo niinku Räsäsen Mikko. Opettele terveen. Yks kiekko.
Väkin tärkeä työkalu. Oi, oi. Tiedätkö mitä? No, on D1, mutta se on silti alivakaa. Joo, siis se rolleri, minkä mä heitin siellä Norjassa, niin se oli kans niinku D1. Mä näin sen, joo. Joko rupee painaa? Ei. Mihin mä lähdetään seuraavaksi? Pressi, tilaisuuden. Minkä kautta? En sano. Mäkkärin kautta. Mäkkärin kautta. Se muuten ihan sataa varmaan siihen. Huhhuh. Meet & Greet ohi. Sakkia oli kun Saipan pelissä ja portsarit vähissä. Kiitos siitä, että tulitte. Miten paljon sä Väinö suurin piirtein jaoit nimmarit? Varmaan joku 100. Vähän päälle 100 ehkä. Veikkaisin. Se on ihan hyvä. On, se on, olisi kyllä enemmän. Se on ihan hyvä tunti. 50. Jep. Mut joo, nyt lähdetään hakemaan meikälle vähän safkaa, mulla on pikkusen nälkä. Ja sitten oikeastaan sen jälkeen niin 7:30 presskonferenssi. Joo, presskonferenssi ja sitten syömään ja nukkumaan. Nukkumaan ja näin. Ei mitään, palataan sitten siellä pressissä taas. Lassu täynnä. Ja nyt pressiin. Meillä on tässä vielä loppuaika, niin me lähdetään katsoa, jos siellä olisi vähän tuttuja, niin käydään vähän rupattelemassa niiden kanssa. Lähdetään haistelemaan tunnelmaa, nimittäin biisti on ihan tossa nurkan takana. Huhhuh. Mä oon ihan superinnoissa. Onks Riku ja Pastori? Ei ollutkaan. Mulla on ollut tätä paikkaa niin kovaa ikävä. Siinä norjalaisiin tunnistan. Sitten mennään tänne. Onks toi Oski? Ei oo Oski toi. Tuolla oli Jesse ja Joonas ainakin. No niin. Meidän frendejä. Siellä on Lauri Markkanen näköjään ja Kolingit pojat. Huhhuh. So are you going back to States after this one? Sitä mestaa on ihan uskomata. Jotenkin niin jännä nyt hengailla kaikkia näiden broitten kanssa täällä. Tossakin niinku ihan siis kasuaalisesti siinä on Adam Hammes, Ricky Wysocki, Jeremy Collins, Lisotte, Eaglet, Pauli, kaikki nää, mutta se on jotenkin siisti, varsinkin kun itsekin 10 vuotta on niinku seurannut hommia sun muuta, niin se on iso juttu silleen, vaikka niinku näiden suomalaisten kanssa on paljon hengannut, mutta tää on niinku ihan eri tavalla. Tää on ihan pirun siisti. Huhhuh. Suomiskenen Jonne jätkä. Sanoit sinä kameran takana, po hiljaa. Senkin hulivili. Älä nyt. Nyt se Väinö Mäkelä soittiin. Eikä seuraa sua TikTokissa. Noni. Nyt meni hyvä. Tossa oli hyvä. Samoin. Kova. Your home country. What's it like to come out here to Maine? It's amazing. Seeing so much Finnish fans out here and it's just like incredible, like the whole feeling about it and everything. I don't know. It's so amazing. Pressi ohi. Oli kyllä eka kertaa tolleen kun niinku hengailee noitten siis jenkkiläisten pro-pelaajien kanssa, niin on kyllä ihan jotenkin ihan pikkupoika olo nyt tälleen pitkästä aikaa. Ei oo ihan äsken tollaista fiilistä ollut. Siinä oli Pauli, Ricky, Simon, Eagle, Colin. Sitten oli Markkasen veljekset oli kanssa. Ja... Niin oli, joo. Lauri Markkanen ja Eero Markkanen oli kanssa. Ne oli käynyt pelaamassa tuolla. Ja Paulin kanssa. Paulin kanssa. Mut ei Adam Hammes, se on kyllä meikä suosikki tällä hetkellä. Adam on niin meikä henkinen jätkä kuin olleen voi. Oli kyllä siistiä. Lähetän kämpille. Ja ihan vaan yleistä kröpöstelyä siellä sitten. Kyllä. Että lähetän katsoa mitä Joonakselle ja Ekille kuuluu. Lähetän niitten kanssa hengään. Katsotaan jos jaksaa tältä illalta kuvaa jotain joku house tour tai joku tommonen muu vastaava. Mutta... Miltä kuulosti mun englannin vääntäminen? Se meni hyvin. Oletko sitä jonkun verran vääntänyt? Ei se ole niin paskaa enää. Ei se, se ei ole enää niinku sysi huonoa. Ei, se oli. Tota, kyllä siinä sanotaan, että kyllä vieläkin on parannettava. Äijä osaa sellaisia niinku oikeita sanoja. Joo. Joo, ei ole enää semmoista sillä niinku, no, you know, yes, I like to play disco. Yep, you know, yep. Mikkeä vaan, että we don't have this kind of wind. The wind for sure. Yeah, for sure. Joo, katsotaan jos sieltä tulee sit jotain, mut en lupaa mitään. En lupaa mitään. Tässä on sen verran otettuja filmiä ja näin, niin pitää meikäläisenkin jossain vaiheessa ottaa vähän happea. Ei, sä oot töissä täällä. Niin, mä oon kyllä vähän töissä. No, katsotaan. Moi. Crowd. Päivää sanottaa, kun tallo tulla. Mitä mä sanon oikein? Hei. Tuo on jumala Katsotaanhan nyt nopeasti tämä meidän pieni house touri tässä samalla. Tullaan ovesta sisään.
Oi, meni kiva pikku eteinä. Siellä on yksi makkari. Siellä on meidän Väinö. Siellä on pyhittää. Täällä on mun Eki ja Joonaksen huoneeseen. Täällä ollaan me, raumalaiset Gaberhan. Sitten meidän Joonas teki meille pikku ymmäri. Väinö täällä huomasi loppu presskonferenssia. Äijät tästä kenelle sakkaa täällä. Joo, kato, kyllä täytyy huolehtia meidän parhaasta majoittajasta. Eli meikästä.